Eikö syy? Mirrikin, eikö Misuki tuli just yöjalasta. Kello on 7. Herve. Sen verran kylmä on kyllä pakko lämmittää hellaa. Varmaan pönttöuunia vielä tänne. Lähteekö eri ulos? Saa lämmitettyä jo tiskivettä tuossa hellallakin. Ja tuolla on 8 astetta tällä hetkellä. Heräsin jo, että aika pitkään nukua. Se on yli 4. 6 tuntia. Niin, sunnuntai se oli se tosi, siis todella huono päivä sen lauantai sen saunan jälkeen ja peruna heittely istutuksen jälkeen. Sitten maanantai oli vähän parempi ja nyt se on asettunut tuohon tiistain tasolle. Eli se on ihan suht ok. Ei voi sanoa, että hyvää, mutta sanotaan, että siedettävä. Tuolle pitäisi tehdä jotain. Tässä on tää 2 lankkua avattavia tuohon kaivoon, että näkyy veenpinnan kahta. Mutta kun sade kosteus turvottaa niitä, niin ne ei tähän oikein. Tässä otto irti ja aie sirkkelee vähän kappeammaksi. Tai jotain muuta keksi. Se on nyt tulee ravolle jätetty tuohon laittu lankunpätkä väliin. Sen saa auki. Just eilen vai toissa päivänä kahoin, niin pikkasen on laskenut vempinne. Kyllä se on odotettavissa tässä kaivossa, jos kuiva kesä tulloo, niin vesi tulloo loppumaan. Eipä ressata siitä, ei ressata. Sitten käydään rantapaikalla pesulla. Tai käydään sieltä hakki vettä. Lammista. Vesi astuu peräkärriin ja aggregaattikärriin ja uppopumppumukkaan. Ja se on vielä tästä uppopumpulasta. Kyllä se on ihan kirkasta. No niin. Tuli vaihtoehtona tähän keskiviikkoaamuun. Lähden ihan pienen lenkin heittää pyörällä. Tai sitten lähden ulkoiluttamaan valaamittia. Ja valaamitti se on mikä nyt lähtee. Roskapussi. Sitten käyn vähän palauttamassa tuo hydraulinen työntövars. Sitten on kuitenkin palauttanut, se on ihan sama. Lähtöökö autolla vai lähtöökö valaametilla? Toki siinä on raktorilla ajamista, mutta tullaan paha ulkoiltettua tätäkin. Ei se ole tällekään hyvä, jos viikosta toiseen vaan seisoo tekemättä mitään. Ja onhan se nytten mukava ajaa palaa. Uhmataan vähän terveyttä nyt tässä samalla ja kahotaan käyppä mitään erikoista. Sit mäntiin.
499. Alle euro 50 mittarista. Viimeksi on ottanut ne vissiin noin 2 euroa saas alle jampumattaan. Vai muistako nyt ihan päin? Ainakin paljon kalliin. Mäpäs nostan ton työntöbarren pois. Päästä jatkamaan matkaa.
Oikea jalka on nivunen ja polvi on oikeastaan koko läessä. Mut ei se niin vaarallista oo se jalkakipu käy välillä jaloittelemassa linja-autopysäkillä. Kyllähän se niin on, että on tää nyt ihan älyttömän mukava ajaa palaavi. Vaikka se vähän koskuukin jalkaa. Että jotta niinku aika vaikee tällä hetkellä keksiä kyllä mukavempaa tekemistä kuin aion valaamme. Tää on niinku mielenverkeävän takia varsinkin, niin tää on ihan huippu, että on tämmönen mahdollisuus vielä edelleenkin. Ja jos haluaa lähteä rypemään ja taistelemaan ja muuten, niin semmonenkin paikka kyllä löytyy, mutta ne ettei hirveesti houkuttele tällä hetkellä ne älyttömät möyrimiset, kun sitten jos tapahtuu jotain ja jää kiinni tai jotain vastaavaa, niin sitten sitä ihmeessä jää tälleen varovasti vähän köröttelemässä niin sanottuun sunnuntai-ajeluun. Sehän minun houkuttelis aivan älyttömästi se kivikoukkuhomma. Piste kivikoukku perään ja kokeillaan yhteen niitä kiviä pois siitä. Saunapolun vieressä, saunalle mennessä, siinä on pari mitkä asuu ruohonleikkuriin ja sitten tuossa pihatiellä ihan, sä oot aika lähellä taloa vaan. Yksi mitä vois kokeilla, se aika ikävästi kolluttaa aina lumilinkoa ja hyppyttää autoa. Ei mitään aavistusta miten isoja ne on ne kivet, mutta ja lähtöökö ne, en tiedä. Ehkä nyt en käy tänään kuitenkaan. Ettei nyt tullu sitten liikaa taas jotain tehty. Nytkö vähän, ei oikein tiiä, ei kerta kaikkiaan ei tiiä, että mitä uskaltaa edes tehdä. Et vähän niinku on siinä semmonen olo, että ei oikein uskalla tehdä mitään, kun jos tullaankin hirveen kippeeksi. Katsotaan nyt, jos tänään nyt ei tie ihmeempiä kuin tää ajelu, niin näkyy sit huomenna mikä on tilanne. En käy tänään saunassakaan ja en mitään fyysistä työtä enemmän, enkä käy pyörällä ajamassa. Vähän voisi yrittää kävellä. Ehkä. Mutta on myönnetty käyty ajamassa ainakin lenkki ja tietää hyödyllistäkin se työntövarsin on palautettu samalla. Ja eikö se vielä, ei se vielä ole vaan ihan vähän tuota jostain. Sireeni. Herneet saa puottoon vielä laittamista. On niin älyttömän kylmä, että ei toinen mitään kyllä niihin laittanut. Tuohon me voitais tehdä sen verran tuohon tuo alueen ympärille. Kävis vesurilla tuosta pellonlaajasta muutamia tikkuja hakemassa ja kokeilis vetteen. Meillä on noita vanhoja VHS-nauhoja tuossa, niin siihen sitä tuohon ympärille niihin tikkuja. Ympäröisi tuon koko alueen niillä, kun kissat käy kaivamassa tuonne vähän tämmössä torttuja tuonne penkkeihin ja kaivaa noita penkkiä. Niin estäskö se yhtäistä kissojen menevä sinne. Osa ainakin kokkeilla. Lintuja se ainakin pelottaa. Ai niin, siitä tuli mieleen, että meillähän on siellä siivottavana, ei siivottavana, kun laitettavana noihin marjapensaisiin kanssa sitä VHS-nauha. Ainakin jos näyttää, että linnut rupeaa pyörimään niissä räkäterästä. Se on tehokas keino. Tää on monena vuonna laittanut tuolla entisessä paikassa, niin hyvin on toiminut. Vanhoja VHS-nauhoja ja sonnipyörä. Katsotaan joku
päivä varmaan lähiaikoina sitäkin on. Se on semmoista kevyttä ainakin. Siinä on nyt niitä tikkuja. Katsotaan, tuleeko tästä yhtä hyvää homma kuin siitä. Laitettiin sitä sähköjohtoa sinne, jos muistatte. Tähän nyt olisi tulossa vaan VHS-nauha. Kyllähän tässä vähän tulloo tätä kumartelua ja kaiken näköistä. Enkä me tiedä, onko tästä edes mitään hyötyä. Kokeilemallahan se selvitää. Siis tähän olisi tarkoitus nyt pelottaa kissoja. Vähän epäilen kyllä. Naurava. Naurava. Kuraamisessa mennään tääkin. Tää piti olla helppo ja nopea. Se onko mielessään kuvitellut jonkun homman. Eihän tuo oo ku... Vetää se jotain näppäsöä, eihän se sinne kauan mene. Se on kaikkea muuta sitten käytännössä. Kyllä ne siitä löystyy lepattamaan. Levää. Nyt se on lomuja. No siinä ei kauan mennä. Ei montaa minuuttia, jos tuosta kippeeksi tulee. Ne. Nehän läpäyttää siinä nätisti. Tuosta vähän painetaan tuota. Tuonne päin ne vähän löystyy. En tiedä onko vaikutusta. Olisi voinut tietysti vettä vielä tästä tälleen siksakkiinkin päälle, mutta
Kauppaapa siihen sit laittaa, kun ne herneet saa pistettä. Enkä mieti oo. Tarkoittaako tuo yhtään mitään kissoja? Voi olla, että ei. Varmaan kahtunut porukalla tuonne. Hyppikunnasta ihan alueita. Nyt on tuon raukoilla viritykset. Hyvä homma. Nytten paakataso on sisälle vähäksi aikaa. Lennoilla lääkäri soitto aika puolen päivän jälkeen yhden kaimassa, mitä se oli. Odotukset on melko matalalla siitä. Nyt rahoitan. Ja kerro sitten jossain vaiheessa teen. Eiköhän tässä nyt ollut askarittain keskiviikolla. Katsotaan. Jossakin vaiheessa taas jättää. Tuota pyöräyttää marjapensaa ympäri pari kierrosta tuota samaa VHS-nauhaa, niin se pitää räkätilästä loitella. Kunhan mennä seuraan, kunhan rupeaa tulemaan raakeleita, niin rupeaa ne kiinnostamaan lintiin. Mutta nytten oikein hyvää keskiviikon jatkoa. Ja muistaessani niin sanon nyt tähän loppuun, kun en muistanut alussa sanoa. Oikein paljon suuret kiitokset kaikista kommenteista edelliseen videoon liittyen. Ja sähköpostia on tullut valtava määrä. Ei niitä tuossa lueskelen ja vastailen. Niin kahtelen ja kiitoksia niistäkin. Jopa laitetaan jossain vaiheessa taas asiaan. Ei kun morjesta.